Galen erittäin syväluotaavassa ja analyyttisessä testipenkissä, testauspenkissä, mikrorannarit. Sillä välin muistutus. Tänä iltana 9:30 olkaa paikalla. Livet tärähtää. Te saatte päättää pelit. Minä pistän pelit käyntiin. 9:30 olkaapa paikalla. Niinpä tietenkin. Koska minkä takia ei? Miksi ei? Totta kai, tietenkin. Tämähän on selvä homma. Minkä takia näitä pitäisi syömään ruveta? Parempihan ne on täällä lattialla. Hajos toi toinen paketti. No, maistetaan sitten toista. Joo, tosissaan. Toiselle kävi näin. Siellä ei enää montaa rannaria ole. Lattialla oli suurin osa, nyt ne on roskiksessa. Tämäkin oli lähellä, ettei levinnyt, mutta onneksi pääsemme nauttimaan tämän boksin antimista. Siitäpäs ikun napostelemaan. Kepsuttia pistin, Heinzin hot chili kepsuttia. Ja ensinnäkin koostumuksesta. No ei nää nyt ihan mahdottoman niinku, siis semmosia lötköjä nyt sinällään ole, mutta ei nää kyllä niinku rapsakoitakaan ole. Suolaa tosissaan vähän laittoin, en paljon, mutta vähän. Ja sitten kunnon sheikkaus. No. Ehkä nyt suolaa olisi vähän voinut lisää laittaa, että ei näissä kyllä suola nyt maistu. Liikaa suolaa ei missään nimessä kyllä pidä käyttää. Parempi liian vähän kuin liian paljon. Erittäin kätevät valmistaa tietenkin. No itse asiassa ei nää nyt kyllä... Ei nää lötköjä ole. Ei voi sanoa, että semmosia niin sanotusti aivan vetisiä vätkylöitä. Ei. Kyllä. Minkä takia ei? Miksipäs ei? Kuten kävi sekin, että miksipäs ei, ne rannarit tuolla lattialla ole, niin minkä takia ei söisi? Ihan nää on ok. Mutta todellakin ehkä nyt vähän olisi voinut suolaa pistää enemmän. Ei ihan täysin lötköjä, mutta ei kyllä semmosia buenojakaan ole. Helppo, nopea, 3 minuuttia suurin piirtein. 3/5. Kyllä, 3 minuuttia lämmitysaika ja arvosana 3/5. Näin on. Jep. Hei, tosissaan muistakaa illalla tulla 9:30 linjoille. Te päätätte pelit. Minä pelaan niitä pelejä, mitä te pyydätte ja mitä löytyy. Ja toivotaan suuria voittoja, kotiutuksia, mällykäisiä, hittejä, mahtavia bonareita.
kaikkea mukavaa.